Moi taas kaikki siellä ruudun toisella puolella. Se on Mika täällä taas, niin kuin näette, taas Minecraftin aika. Eli tänään pitäisi saada tää talo valmiiksi, koska se jäi viime kerralla kesken. Kesken ei kannata jättää taloa, jos ei halua. Mä en ainakaan jättää taloa kesken. Okei, eli ne ikkunat on varmaan tulossa. Niissä on ikkunat tulossa. Ei. Saakeli. Okei, eli mun pitää saada hakea tää hiekkaa. Aika upea toi talo on jo. Että ei voi muuta sanoa kuin vaan upeasti mä teen tota. Ja selattiin, että tää on täällä on upeat maisemat. Täällä on aina nää hankaloissa paikoissa. Ai, pitää hakea nää. Mä vihaan näitä hankaloja paikkoja. Täällä tuskin nyt kukaan haluaisi vaikeista paikoista hakea mitään. Noin. Kun näette niitä taloutta, niin se on vähän kesken vielä, mutta mun tavoite on saada se tänään tässä videossa juuri valmiiksi. Eli miksi pitää saada tuo talo? Ikkunat, kaikki paikat. Mitään muuta ei pidä nyt. Sitten saada toi valmiiksi ja sitten jos huvittaa, niin tehdään jotain mestoja tonne eri paikkoihin. Niin, sellainen olisi niinku tän mun talon tavoite. Ja eli nyt laitetaan kakku. Nyt laitetaan 21 hiekkaa ja 21 hiekkaa tonne uuniin. Ja odotetaan, että ne on valmiita. Ai, mukavan kiva täällä näkyy oleva. Onko mun pejä tarkoitin? Onhan minulla itsit. Otetaan noit ton verran. Mehän tarvitaan myös soittoja täällä vielä. Joten näin päin noi ei toimikaan. Kyllä mä tiesin, että mitä päin ne pitää laittaa. Noi takas tonne. Yksi toho. Tänne yksi. Ja sitten kun ei oo uuni, niin aha. Ai joo. Kiva. No. Meillä on lankkua. Ei ole lankkua, pitää mennä hakkaamaan. Harmi. Katsotaan, että oliko se oikeestikin siitä jäänyt laittamatta. Hups. Jos sitä ei laiteta, niin sitten hirviöt hyökkäävät. Ei
Kuka nyt haluaa, että hirviöt hyökkäävät? Minä en ainakaan halua, että hirviö tappaa minua. Väärä puu. Onko tää oikea? Olihan tämä oli se oikea puu. Kerrankin löydettiin parissa sekunnissa oikea puu. Tai kyllähän me viimekin videossa niinku muistatte, jos olette siis kattonut sen, niin löydettiin parissa sekunnissa. Lähettäkää myös kommentteja, että tykkäsittekö te tästä vai että haluatte mä jostain muusta videosta välillä. Niin kyllä sopii, jos haluatte jotain muita kuin pelkkää, mitä on tullut pari kertaa päivää oikeastaan. Niin. No niin. Nyt mulla on noita. Miten mulla olikaan niitä? Mulla on 48 elämää väärin katto. Niinku, ei mun tarvinnut mennä tonne lähemmä. Ei tarvinnut. No, toi talo on aikainen vielä. Passu! Mene sinne. Possu on mun kodista, häivy possu. Sä tapaat mun kodin. Tapaat mun kodin. Siis hajotat se. No, olihan se pakko se täällä olla. No ja nyt äkkiä ovi. Possu ei tule tänne. Varallista. Yksi tähän. Sitten. Ja tohon. Okei. Eli jos aluetta menee oikein, niin pitäisi tulla, jos halutaan, tuskin sen sitten haittaa, että siihen tulee ikkuna. Testataan sitten heti. Lasi. Mitähän monta niitä? Hups. Jallo. Mitä monta noita on? Okei, yhdessä on 4. Noin. Katsotaan, että oliko se, että meneekö se tänne vielä mahtuu. Ei sinne ole mitään, kun mä teen tää oikein. Eli hitto. Tohon pitää laittaa ovi, kun mä aion tehdä tästä eri. Mut tänne pitää vielä laittaa ikkunat. Yksi. Näin. Noin. Näin tää on loppujen huono. Sitten kun tää on Sitten kun tää on valmiin, niin näkee oikein minkälaiset talon mä oon tehnyt. Uudessa oli ovi. Okei, eli
ottaisin tuohon ja ikkunoita, että täällä laitettu tuohon toi juttu. Jota voi noita niin sitten jo. Ja lauta. No, 2 ja 3. 3. No, ei sillä väliin. Aiotaan pälväs pistää sitten ikkunan. Nää. Olisi muuten nyt ihan niinku sanotaan väärin. Hyvä. Noin. No yhtäkäs mitään. Mutta nyt kun tuohon tulee niin no. Ei hakkaamaan lisää puuta. Kun pitää niinku pikkuosissa tai niinku pikkuosissa siis kun ei no ei riitä heti. Aika siisti. Vaikka ei Kato vähän. Puuta hakataan tää ei. Siinä ei ilo lopu. Ilo ei lopu, jos puuta hakataan. Niin. Hakata sit nää 2 riittää varna tähän. Tämmöseen. Hui, nääkö tippui? Nää, ei se haittaa vaikka tippuu. Tippuminen on just hauskaa. Sitten tää puu, sitten laitetaan nää lankuiksi ja nakemista. Neljä. Ja jäi. En ei tee paljon sillä väliä, että aloitat valmiiksi jaksossa. Tykkäätte videostani, niin jos taas ette, niin sillä ei sitten eli laitetaan nyt vaan
Se pitäisi mennä Se meni huti. En tiedä miksi, mutta meni. Älä katsoa sitä ihan tarkkaa. Vai meneekö se? Just tänne tipuit. Jakku taisi joku köyhätyttää vielä, kun tälle ei ole köyhä tyyppi. Köyhä jäbä. Köyhä jäbä, köyhä tyyppi. Jos on köyhä, niin sitten ei ole mitään varaa tavaroihinkaan. Eli meni ihan poskellen tosta vielä. Oho, meni vähän huti. Ainakin ulkopuolelta kattelee, että meni. Aivan meni minun taloon. Mikä se on? Joo, hyvin se meni siitä. Menihän se ihan ohuksi. Meni se ihan hyvin. Ja mitä varten se oli pakko just loppu just tuohon kohtaan. Siis ei kuvaus noi lankut. Kun varmaan ja miksi ne muka tajus, koska ne näitte katsojat, jotka ikinä kattokaa tätä videoa juurikin nytten tässä kohdassa. No puut mutta mun jutut ei. Siis jos ette tehnyt tai jos on sanonut jotain, niin mä teen tästä niin kauan videota, kunnes mä oon pelannut tän läpi. Niin, eli tästä tulee vielä 12 videota. Ja ehkä sitten silloinkin vielä teen, kun mä oon pelannut tän läpi. Niin ei siinä mitään. Tää on ihan ok peliksi. Kyllä toi nyt taas vähän saattaa. Auttaa, että nyt kun... Mitä? Mut sit kun tää on valmiit, niin mitäs tästä sit voit sanoa? Jos olette tällaisen talon, niin sitten otte vain minun ekan kautta tokan ja tämän, niin tiedätte sitten miten hienot talot. Laittaa vähän soihtoja. Nyt kun täällä ei ole mitään muita vielä paikkoja tai tällaisia juttuja, niin pitää pistää vähän näitä
kun vain elää ilman soittoja nyt mitä niinku no onneksi meni just mistä pieleen mennyt, ettei mennyt sellaisesti, että mieluummin oikein kuin pieleen. Se on tossa. Taas lanku loppu. Voi kriisti toi tosta. Katsotaan ulkoapäin tosta vähän kauempaa. Tää vielä. Yhtäkkiä zombit ja hirviöt tulee, että tapahtuu. Ne zombit ei löydä sit täältä, kun mä laitan kohdalliselta pois. Toivottavasti ne ei sitten kotiaani sinne huutamaan, että ja toivottavasti ei tule lampaita ja zombeja tulee tollaista ääntä tuleeko? Ei oo totta. Alkaa sataa kesä, alkaa jo valmis. Äkkiä sit vaan tää vielä. Lähtisitkö kansani rannalle? No, ikinä. Mä en ikinä lähde rannalle kenenkään. Kun vaan mä saisin ton talon äkkiä valmiiksi. Koska se olisi kiva saada toi talo tässä jaksossa valmiiksi. Talolle. Et mun talo kastuu ja mätänee. Mätäneekö? No ei. Mä en halua, että vaan mätänee. Tuskin toi edes mun tavarat voi mennä vähän märäksi. Mitä? Ai niin joo, kato jo pään päällä, niin kaikki vesi tulee vielä sisältä vielä.